Planeettamme alkuajoista lähtien monilla eliölajeilla on ollut valtaisa vaikutus ihmiskunnan historiassa. Vanhempana kuin yksikään länsimainen uskonto on kuitenkin eräs tietty evoluution kirkkaimmista johtotähdistä johdattanut meidät läpi mullistusten, muutosten sekä vaikeiden aikojen. Tämä nelijalkainen, lyttyturpainen, kippurähäntäinen karvapallo on jäänyt historiankirjojen ulkopuolelle kulissien takaisena vaikuttajana. Tämä on heidän tarinansa. Tämä on mopsien tarina. Mopseja on usein pidetty pelkästään tavallisina seurakoirina, joiden olemassaolon tärkein syy on toimia ihmisen miellyttäjänä. Ulkoapäin flegmaattisilta ja hämmentyneiltä vaikuttavilla mopseilla on kuitenkin juuret syvällä historiassa. Tämä erityislaatuinen koirarotu on todellakin aivan muuta kuin päältäpäin vaikuttaa. Mopsirodun todellinen syntytarina on jäänyt historian hämäriin, mutta legenda kertoo, kuinka eläinkunnan kuningas leijona rakastui palavasti oravaan. Vaikka tunne olikin molemminpuolinen, esti koko ero rakkauden roihu. Tästä johtuen pyysi leijona jumalilta ihmettä, joka voisi yhdistää hänet ja oravan täydelliseksi pariksi. Jumalat toteuttivat leijonan toiveen, muuttaen tämän mopsiksi. Tämän tähden mopsit käyttäytyvät edelleen kuin olisivat luomakunnan kuninkaita. Eivätkä mopsien jalopeuralta perityt ominaisuudet jää vain luonteenpiirteisiin. Koiratutkijat ovat usein määritelleet mopsin yhdellä lauseella. Paljon koiraa pienessä tilassa. Vastoin yleistä käsitystä, mopsit ovat varsin lihaksikkaita koiria, mikä selkeästi esille työntyvien alahampaiden kanssa viestittää mytologisista sukujuurista savannien uljaaseen petoeläimeen, leijonaan. Ihmisten ja mopsien yhteistä historiaa on hankala määrittää tarkalleen. Kirjallista tietoa lyttyturvista löytyy kuitenkin jo noin 500 ennen Kristusta, kiinalaisen ajattelija Kungfutsen tallentamina merkintöinä. Mopsien ja aasialaisten leijonakoirapatsaiden yhdennäköisyys, varsinkin silmien suhteen, on merkittävä, mikä osittain viestittää koirarodun arvostuksesta kyseisessä yhteiskunnassa. Mopseja kunnioitettiin myös muutenkin niiden silmiinpistävän ulkonäkönsä puolesta. Koirarodulla ajateltiin olevan kyky karkoittaa naamanpiirteillään pahoja henkiä pois palatsista, ja otsapoimu muodostaa kiinankielisen prinssiä tarkoittavan merkin. Tiibetiläiset munkit pitivät mopseja pyhinä eläiminä, ja niiden ympärille kiedottiin mitä hurjimpia mytologioita. Erään kertomuksen mukaan Himalajan vuorille kiipeävä henkilö, joka kykenee vuorien korkeimmilta huipuilta koskettamaan vastakuoriutunutta kotkanpoikasta, muuttuu pyhäksi koiraksi, mopsiksi.
Mopsien historia epäilemättä ulottuu kauemmaksikin, mutta tarkkoja historiallisia faktoja on mahdotonta saada selville. Yksi Kiinan kuuluisimmista keisareista, Qin Shi Huang, tuhosi kaikki merkinnät mopseista sekä niiden alkuperästä. Historian tutkijat yrittävät vieläkin selvittää, mikä johti Qin Shi Huangin kaltaisen suuren johtajan turvautumaan näin radikaaleihin keinoihin peitelläkseen mopsien todellista historiaa. Tiesikö hän mahdollisesti jotain, mitä emme osaa edes aavistaakaan? Pelkäsikö Qin Shi Huang mopseja? Ja jos pelkäsi, niin minkä takia? Onko kaiken takana vain suuri salaliitto? Näihin kysymyksiin tullaan tuskin koskaan saamaan täysin aukottomia vastauksia. 1500-luvun aikana mopsit levisivät Eurooppaan Itä-Intian kauppakomppanian mukana. Vaikka laivakoiran olemus ei välttämättä mopsista heti ensimmäisen mieleen tulisikaan, on silti huomattavaa, kuinka rohkeasti ja vailla pelkoa nämä koirarodun ylväät edustajat matkasivat kohti uutta päämääräänsä. Eräs valovoimaisimmista ominaisuuksista, joka mopseihin on liitetty, on niiden uskollisuus omistajaansa kohtaan. Tämä piirre tulee esille läpi mopsien historian tarkastelun, ja sen vaikutukset ovat myös merkittävät. 1500-luvun loppupuolella tämän koki parhaiten Hollannin Oranian suvun prinssi, joka säästyi katalalta salamurhayritykseltä mopsinsa Pompein ansiosta. Vaikka alankomainen historia ei tunnu tälle tapahtumalle sen ansaitsemaa arvostusta antavan, niin voidaan hyvinkin tulkita, että Hollannin itsenäistymisen stabiloituminen ei välttämättä olisi tapahtunut ilman tätä urheaa kippurahäntää. Pariisi, huhtikuussa 1794. Kauhun hallinto johtaa Maximilien Robespierren johdolla Ranskaan. Ranskan tuleva johtaja, Napoleon, ja tämän tuleva vaimo, Josephine, molemmat viruvat vankilassa, ja vain yhdellä elollisella olennolla on vierailuoikeus Josephinin luo. Now go! Godspeed, Fortune! Godspeed! Fortune! Allez, allez ici! Come here! Oh, quel bon chien! Robespierren kuoltua kauhun valta päättyi ja vangit vapautettiin. Vaikka Fortune oli Napoleonin mukana useissa voitokkaissa taisteluissa, käytiin suurin tassunvääntö muualla kuin mutaisilla sotakentillä. Fortune, out of the bed! No! You stay in the bed! But he always steals my pillow. Well, if the pug doesn't sleep in our bed, then neither do you! Oh, murder. I'd rather have an army of dogs led by a pug than an army of bugs led by a dog. Josephinin ja Napoleonin tiet kuitenkin erosivat, ja Napoleon joutui lopulta johtamaan joukkonsa Waterloohun ilman Fortunen strategista neuvonantoa.
Tämä strateginen ylivalta on synnynnäistä mopseille, jotka ovat hyvin tietoisia neroudestaan. Mopsinomistajat tunnistavat helposti nerouden ilmenemismuodot ainaisina häviöinä tyynyn herruudesta sekä namien, noms, kroonisena puutteena mopsin hallitsemissa talouksissa. Älyllinen ylemmyys käy ilmi myös mopsin juhlallisen ylväässä ulkomuodossa, jonka korkeimpana kruununa konkretisoituu mopsin aina ylemmyyden tietoinen ilme. Ilme, joka inspiroi myös vapaamuurareita 1700-luvun alussa perustamaan alajaoston, Mopsorden. Mutta ei mopsien kuninkaallisuus jäänyt huomaamatta muiltakaan. Ennen suurta vallankumousta johti Versailles Marie Antoinetten sylistä käsin nuori herra Mops, ja filosofian mullisti Voltairen kautta erään moraalirelativisti Mopsin ajatukset. Kuohuva 20-luku juhlisti elämää ja mopseja ympäri maailmaa, joka oli juuri selvinnyt ensimmäisen maailmansodan kurimuksesta. Taide muuttui radikaalisti radikaaliksi, ja tässäkin olivat mukana vanhat kippurahel. Muun muassa saksalainen dadaisti Ernst Jandl inspiroitui mopsista niin suurieleisesti, että kirjoitti maailmaa mullistaneen runonsa Otus Mops, juuri mopsista. Mopsien taiteellinen luonne periytynee hännän luonnostaan täydellisen tuplakiekuran muodossa, vaikuttaen täten heilumisellaan aivojen vasemman lohkon aktiivisuuteen ja täten luovuuden ylläpitoon. Mopsit myös huokuvat taiteellista inspiraatiota ympärilleen, toimien muusana muun muassa Francisco Goyalle ja William Hogarthille. Mopseilla on myös kyky saada vakavamielisemmmätkin heltymään Calliopen hellään syleilyyn. And now, the Prime Minister, Winston Churchill. Little Puggy was. Oh, what is the matter with poor Puggy was? Pet him and kiss him and give him a hug. Oh, excuse me, my lord. It's the we shall fight on the land, etc. thing today. Remember? Oh my goodness. Terribly sorry. Okay, here goes. We shall fight on the land. Toinen maailmansota hiljensi tuhinan Euroopassa 6 vuodeksi. Kaupunkien ja arkistojen tuhon myötä tietoja mopsien roolista sodassa on jäljellä vain vähän. Sodan päätyttyä ryhtyivät mopsit tuumasta toimeen, levittäytyen ympäri maailmaa pieninä tuhisevina rauhan ja leppoisuuden lähettiläinä. Esimerkiksi Suomeen mopsit rantautuivat joskus 1960-luvun alussa. Viimeiset puoli vuosisataa mopsit ovat eläneet kollektiivisen loivaliikkeisesti, ilman erityisen näkyvää toimintaa. Vaikka väitteet mopsien osallisuudesta kuulentoihin, Kuuban kriisin ratkaisuun ja Miami Vice-sarjan käsikirjoittamiseen ovat yhä suosittuja salaliittoteorioita, ei näitä vieläkään ole kyetty todistamaan. Näin päättyykin versiomme tämän uljaan otuksen pitkästä tapsuttelusta läpi maailman historian tärkeimpien sivujen. Ja vaikka 2000-luvun mopsit keskittyvätkin lähinnä lojumaan tyynyllä, rapsutuksia ja nameja keräillen, on aina hyvä muistaa, että mikäli maailmantilanne niin vaatii, ovat nämä seinään juosseet donitsit aina valmiina pelastamaan tilanteen. Turha siis pelätä, sillä kaiken takana tuhisee ja lyllertää loppujen lopuksi tämän maailman todellisin johtaja,
periksi antamattomin ja lojaalisuudessaan rajattomin. Kaiken hyvän ja sympaattisen alkuunpaneva voima. Mopsi!